Kumi, hyvä. I. Mikä tämä on? Terendin, hyvä. Kumi da terendin. Täällä piirtimet tai kirjoittimet tai kumi on penualas. A nämä kai yhteensä ollaan skolarepus. Työ kaikkiin sanoo, että minun skolarepus ollah. Tak, no, kemo Matveevi voi sanoa. Mitä on sinun skolarepus? Minun repus. Älä, minun repus on, mitä on sinun? Piirtin, viivatin, penualu. Mitä tämä on? Opastusknigat. Sinulla ei ole opastusknigot. Opastusknigat. Nämä mitä ollaan, Matvei? Tetratit sinulla se. Nämä mitä on, kempo vielustaa. Panko viivattimet. Mitä tämä on? Terendin, hyvä. Terendin. I tämä mitä on? Ei kuva. Auttaako mikä tämä on? Kumi, vanhempi minä valtio. Tämä on kumi. Kai nämä vehkehet teille olla skolarepus. Panemme tänne partaal skolarepus. Hyvä. Työ tuli toskolla. Nämä vehkehet käytetty skolan aikua urokoil. Sanotko ne, äijyko urokkoa teille oli tänä päivänä? Äijyko urokkoa teille oli tänä päivänä? Käy nostamaan. Vanja. Kova virke on? Minun oli viisi libo kuusi urokkoa. Vanja pitää. Minun oli neljä urokkoa. Ulla. 5 urokkoa. Kova virke on? Minun oli 5 urokkoa. Liisal äijyko urokkoa oli? 4 urokkoa. Nikita, älä katso. Minun oli? Äijyko. 6.